Mä opettelen täällä nyt käyttämään tätä. Mikä tän nimi on? Tätä kuvanvakautinta. Ja ei näköjään suju kauhean hyvin. Mutta mä voisin pitää tässä nyt pienen asuntokierroksen. Mä oon löytänyt tuolta rautatieasemalta eilen kävelin tänne kämppään. Täällä mua oltiin vastassa ja tää on oikeastaan ihan kyllä superkiva. Mulla aluksi oli vähän huolia, että miten täällä sujuu, kun mä en mitään kunnollisia virallisia vuokrasopimuksia missään vaiheessa saanut, mutta tää on nyt toistaiseksi mennyt ihan hyvin. Mäpäs koitan kääntää tän kameran toisin päin. Ei tapahdu mitään. Nyt noin päin. Jaha. Eikö tämä käänny? Just. No, ei käänny. Sammutetaan ja otetaan nuus.